Jumalauta! Ette tiedä miten hirveää on, kun mieheltä työtkin viedään. Te ette tiedä miten kauheaa on, kun kotona ei kehtaa kertoa. Te ette tiedä miten hullua on, että ei saa ajella pikkusen humalassa autolla. Muuttaa ihmisten tavaroita, vaan heti on oltava paikalla. Sormi pystyssä, saarnaava poliisi ja virkamies. Kavala, joka kortin vie muuttokuskilta. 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 Se pohjan vie firmalta, kun ei ole korttia. Konkurssi vastassa, ilman toimeentuloa. Tämän salannut on Raijalta ja tehnyt hämärämpää hommelia. Isä! Tänne! Äkkiä nyt!